Jes, eli tänään jutellaan vähän mun 300 ZX Nissanista. Z32-koppanen 95 vuosimallin turbotettu manuaali, mistä lähtee nyt VG-tekniikka pois. Se on 2010 tuotu Jenkeistä ja se on sieltä Z1 rakennettu, tai ainakin Z1 osilla rakennettu silloin aikanas. Kutiteltu tommonen 4,5 heppaa ja nyt se poistuu se tekniikka multa käytöstä, kun mulla tuli tänä kesänä mahdollisuus ostaa sen tommonen 2 tekniikka. Mä ostin Halfcutti Ariston, mistä jää kaikki automaattilaatikot ja kaikki jäi pois ja siihen tulee toi Nissanin oma manuaali perään ja sinkkuturbo ja Maxecun moottoriohjaus ja sen semmoista. Ei sen kummempaa, aika perusrakennelma niin kuin muuten. Et sitä nyt ulkonäöllisesti koitetaan vähän tehdä konehuoneet, että siitä tulee musta konehuoneesta. Paljon helmiäistä sen takia, että saadaan vähän samaa teemaa kuin mitä tuohon lohkoon nyt tuli, että siitä tulee melkein jopa hopeinen ja imusarja vaihtuu ja suuttimet vaihtuu ja kaikki oikeastaan vaihtuu niin, että pyritään semmoiseen 700 hevosvoima teholuokkaa. Lohkolle ei ole vielä tehty muuta. Mä purin sen, katoin, että laakerit on ok, ne oli ihan hyvät, mä vaihdoin sinne silti vielä uudet laakerit, mutta ei ole niinku veivit ja männät on edelleen tehdastekoiset, että ei ole niinku sieltä puolelta vaihdettu mitään, katsotaan mihin vakiokamat pystyy. Pitäisi kestää tuommoista 800 heppaa katua jo, mutta se on eri asia, että mitä sieltä uskaltaa ajaa ja miten ajaja käyttää ajoneuvoa. Kyllä se varmaan repimällä rikki saa. Aloitetaan tommosella ja lähdetään sitten vahvistelemaan sen jälkeen, kun ollaan rikottu vehkeet. Siis muuten on hyvä, mä tilasin 100 pinnapultit pakosarjaa. Lyhyemmät kuin vakiot, et menee paikalle. Nämä on vakiomittaiset, nämä ei ole lyhyemmät. Pakosarja ei mene paikalle. Hukkaan heitetty rahaa 100 €. Se on vielä pieni ahdin ollakseen 200 ahdin. Se on Kimmo Racing Developmentin rakentama ahdin. Sirenillä rakennettu tommonen pieni hyrskytin. Ois kovaa kun saisi tämmösen tehdasuutena. Tai saahan billettilohko, mutta valmistaudun maksamaan 20 000 ennen kuin sulla koko moottori kasas billettiosista. Et sä tätä nyt niinku muuten saat tehdasuutena. Onko se köyhä? Me ei olla ihan vielä siinä kasaamisvaiheessa niinku lopullisesti. Kasataan sitä vähän ja pistetään se tonne huuleen. Muistaa miltä se näyttää. Tää on Jumala siunaus, että meillä on tää kattonosturi. Olisi tullut monta kertaa jo paha mieli, jos ei olisi. Sen kanssa on Caminon moottorikin nostettu. Niin kyllä se ei oo tonnin talia. Onpa. Ei oo, toi 500 kiloa. No ihan samaa. Caminon tekniikkakin silloin nostettu. Eihän tää nyt paina mitään. Tää on pikkulasten moottori vielä. Elikkä näitähän ei ole Suomessa yhtään katulaillista kaksitetäs väpättyä Z32 tieliikenteessä ollut ikinä. Elikkä taisi Suomen ensimmäinen niin katulaillinen, mihin on luvat jo kysytty. Ja yksi on tehty rifteri-käyttöön, mikä oli muutaman vuoden ajossa, joitain vuosia, en tiedä kuinka kauan. Mut siltä kysyisin, niin hänellä oli vielä koneenkorvat ylimääräisenä ihan rifteristä. Niin ne siirtyis nyt mulla. Mä ostin ne pois. Mut noi on sen verran karun näköiset, että noi ei jää kyllä mulla käyttöön. Elikkä noi lähtee vaihtoon tehdä itse omat, mutta otetaan noista vähän mittoja suuntaan antavasti. No nyt on pakosarja kiinni tuon rungossa, ihan sama. Se on vähän sivus. No näkee sit nyt about mihin se tulee. Tää on ihan, näeks? Ihan kirkas. Ei. Tää on ihan kirkas. Ei ole kenenkään muun väliä. Irti. Tää tulee tänne. Like shown in the picture. Näin.
se mahtuu siihen ja sitten tehdään suora tunneli paksulla coolerilla, mikä tulee sitten tästä tämän palkin alle tonne lamppujen väliin. Sovitetaan vähän kytkintä paikalle. En ole vielä kertaakaan tuohon lohkoon sovittanut tätä paikalle. Tääkin tuli, onko se nyt sitten Rintala Juhan Rifteristä, eli siitä Finectorin sponsoroimasta S15 vai S14. Tää oli siinä ylimääräisenä käytetty, eli siinä on käytetty setupia, 2 jitseta ja Getarin vaihdelaatikko ilmeisestikin, koska se on samalla rihlalla kuin toi mun laatikko, niin mun mielestä siinä oli käytetty semmoista kombinaatioa ja tää tuli mulle yhden välikäden kautta niin kuin heiltä siirtys mulle. Nyt sitten, että mä saan tämän jatkojalostuksen, niin tuli suoraan oikea rihla kytkin pakkaan ja silti tuli vauhtipyörä niin, että se istuu suoraan tuohon 2 itsetan perseeseen. Täytyy vähän varmaan putsata sitä, se on sen verran piukka menemään sinne. Koitetaan tän kanssa nyt ensin hiukan saada suurempi. Tää on hyvä tää vauhtipyörä, kun silmälaakerikin siirtyy niin kuin tänne. On niin iso asetelma, että silmälaakerikin siirtyy tänne keskelle niin kuin vauhtipyörää. Mä en tiedä edes voiko tää sopii tänne. Mä en ole kertaakaan koittanut tätä vielä paikalle. Mut hyvä oli ostaa tämmönen. Joka pojalta yksi triplalevykytkin olla hyllys. Vaikka sitä ikinä mihinkään käyttäisi. Niin. Niin voihan siitä suoraan ajosta. Neljä ylintä kaavelin pulttia olisi niinku aika lähellä. Olisi niinku aika tehtävissä vielä. Kytkin ei mahdu tänne koppaan enempää. Näin paljon ja löysää niin kuin pelkästään adapterilevyllä, mitä täytyy tehdä. Juu. Kytkintäasetelmaa saa siirrettyä taaksepäin, eli täällä on haarukallinen. Sitä saa säädettyä, se on säädettävä haarukka, jos sitä joudutaan säätämään. Tuon adapterilevy on. Toi on ihan tehtävissä. Siis niinku Freed Engineering myy tähän adapterilevyyn ja suoraan noita koneenholkkeja tai niinku noita kannattimia, mutta se ei ole tällä laatikolla. Eli se on sit joko 350 Zeta CD009 laatikolla, mitkä on Jenkeissä halpoja ja Suomessa hintaisia. Et Suomessa hinnat lähtee sieltä 1,5 tonnissa ylöspäin, kun Jenkeissä voit löytää 200 joltain vanhasta Rifteristä semmoisen. Niin se olisi siinä mielessä järkevämpi, jos olisi jossain muualla kuin Suomessa, mutta täällä se on mahdoton yhtälö. Ja mulla on näitä laatikoita 2. Mulla on toinen tuolla toisessa hallissa purettuna. Kaikki sisuskalut uutta. Et niinku, se olisi kyllä ihana saada tää laatikko siihen kiinni. Ihan kanssa se tulee ihan hyväksi. Vasikaa. Tää on kuitenkin ollut kesäalussa niin pois paikalta sitä laatikkoa, mutta ketään ei ole kiinnittänyt tämmöiseen huomioon.
Siinäkin vähän koko ero. Mistä siirrytään, mihin siirrytään. Siinä on nyt tietenkin vielä ahtimet kiinni, mutta imusarja siitä on pois ja no totta kai siinä on kaikki oheislaitteet, ilmastoinnin kompurat ja kaikki, mutta on se silti aika kuutio tuohon suoraan kutoseen verrattuna. Sun täytyy tulla tänne toiselle puolelle, niin sä ymmärrät mitä mä haen takaa. Oota. Mennään näin päin. Mennään näin päin. Näin päin. Ihan niinku siinä olisi joku ero. Mut näit jos laittais 2 tohon V6 kylkeen, niin